Hyvää päivää munkin puolestani, ja kuten kun nuo tuosta aukeaa, niin huomaatte, että mä oon kaikkien edellä puhuneiden kanssa työskennellyt jo pitkään, joten mä tein diat ja kommentit jo valmiiksi, ennen kuin tiesin, mitä he itse asiassa puhuvat. Mutta toisin sanoen siis, en tule suoranaisesti kommentoimaan yksityiskohtia näistä edellä esitetyistä, enkä ollut niitä ajatellutkaan. Yritän tehdä tästä jonkin kaltaista yhteenvetoa, summausta siitä, mitä me on kuultu, ja toisaalta myös niistä ajatuksista, joita itsellä on siitä, että mitä näille asioille, mistä tänään on saamupäivä keskusteltu, niin mitä niille tulisi jatkossa tehdä. Mä aloitan näyttämällä teille EHYTin helmikuussa tekemät rahapelipolitiikan linjaukset. Tässä on kolme keskeistä linjausta. Nämä kaksi ensimmäistä, eli tämä kansallinen rahapelipoliittinen ohjelma, jonka itse Santtikin mainitsi tuolla aikaisemmin jo aamulla. Ja sitten toisaalta se, että meidän tulisi saada paremmat niin rakenteet kuin resurssitkin tälle rahapelihaittojen ehkäisylle. Nämä on ne, mistä mä oikeastaan nyt tänään puhun. Tuo kolmas ei ole oikeastaan tämän päivän teema nyt, että se on sitten vähän eri foorumin teema. Aloitetaan tuosta rahapelihaittojen ehkäisystä ja siitä, mitä mä näen, mitä sille pitäisi tehdä. Me oikeasti tarvitaan rahapelipoliittinen ohjelma. Meillä ei sellaista ole ollut. Tämä meidän politiikka on ollut enemmän reagointia siihen, mitä meillä joko peliyhtiöiden tai muiden toimijoiden toimesta on tapahtunut, tai mitä maailmalla tapahtuu. Ja sen ohjaus on ollut enemmän sattumanvaraista. Me tarvittaisiin pitemmän tähtäyksen poliittinen suunnitelma. Ja nyt täytyy muistaa koko ajan, että vaikka meillä on yksinoikeusjärjestelmä, se ei ole sama asia kuin se, että se on vastuullinen järjestelmä sillä vielä. Se vaatii koko ajan, että tämän asian eteen tehdään, vastuullisen pelitarjonnan ja pelijärjestelmän eteen tehdään työtä. Meidän pitää, sen ohjelman pitää kattaa niin tarjonta, valvonta, hoito, tutkimus kuin ehkäisykin. Ja jotta se olisi toimivaa, sitä pitää, niitä päätöksiä, tehtyjä päätöksiä pitää seurata, ja niiden vaikuttavuutta pitää arvioida. Se, että me tehdään vain joku päätös ja perustetaan se educated guess-periaatteelle ja unohdetaan sen jälkeen, niin ei ole riittävää. Mutta jotta tällainen järjestelmä voisi toimia, haittojen ehkäisyjärjestelmä, se vaatii rakenteet. Rakenteet valvonnalle, ehkäisylle, hoidolle, kehittämiselle, tutkimukselle ja niille resurssoinnit, eli rahaa. Me ollaan esitetty ehittinä, että 1% pelikatteesta suunnattaisiin arpaislain 52 pykälää laajentamalla niin tähän tarkoitukseen. Jos me katsotaan, mitä naapurimaissa on tehty, Norjassa on menossa kolmas rahapeliohjelma, handlingsplan, joka kattaa ei ainoastaan rahapelit, vaan myös digitaalisen pelaamisen. 2016-2018 ohjelma rahoitetaan, siihen suunnataan 0,5% Norsk Tippingin pelikatteesta tuotosta. Näitä, toisin sanoen näitä ei tämä aivan ainutlaatuinen malli on. Kanadassa Ontariosta löytyy malli siellä, 2% raha-automaattien tuotoista suunnataan rahapelihaittojen ehkäisyyn. Puolassa 3% sikäläisen monopoliyhtiön tuotosta. Näitä malleja löytyy Uuden-Seelannin gambling-levi, jossa itse asiassa pelien haitta-asteen mukaan se suunnattu prosentti on erilainen. Se on pienin arpojen osalta, tai loton osalta ja arpojen osalta ja suurin raha-automaattien kohdalla. Näitä malleja löytyy kyllä. Sen lisäksi, totta kai, pelaajalla on vastuuta omasta pelaamisesta. Meidän pitäisi päästä siihen, että pelaaja pystyy toimimaan kriittisenä kuluttajana tekemään päätöksiä. Ja se edellyttää silloin, että peliyhtiöt tarjoavat riittävät perusteet sille. Peliyhtiöiden pitää myös tarjota riittävät vastuullisuustyökalut ja mahdollisuudet käyttää niitä. Pelaaja ei muuten kykene kantamaan sitä omaa vastuuta, jollei peliyhtiö huolehdi myös omastaan. Pelaajalla pitää olla myös mahdollisuus vaikuttaa markkinointiin, siihen markkinointiin, mitä hänelle suunnataan. Nyt kun me yhdistetään kolme yhtiötä, kolmen yhtiön asiakastietokannat yhdistyy, ja sillä on oma merkityksensä siinä sitten, että mitä siellä
mitä siellä sisällä voidaan tulla. Et jos mä en halua, kun pelata lottoa, niin mä en välttämättä halua nähdä muuta markkinointia, esimerkiksi vaikka mä pelaan sitä netissä ja mulla on pelitili siellä uudella yhtiöllä. Niin en mä halua välttämättä sitten raha-automaattien tai nättikasinon markkinointia itseään. Mutta pitäisi olla mahdollisuus valita tällaisia. Sitten meidän pitää tämä tarjonnan ja haittojen ehkäisy olla tasapainossa. Me ei voida tehdä niin, että me lisätään ainoastaan nopeita pelejä, me lisätään, haetaan lisää tuottoja. Kanavointi ei ole riittävä peruste siihen. Meillä on korkeintaan 10% pelaamisesta, joka ei tapahdu tällä hetkellä näiden meidän nykyisten 3 yksinoikeusyhtiön tai yhteisön pelien kautta. Ja itse asiassa siitäkin sitten lopusta, siitä noin 70% osuudesta, niin noin puolet kohdistuu Paffiin, joka sekään nyt tarkalleen ottaen ei taida olla ulkomainen yhtiö. Mä en oikein usko perusteluna sitä, että pelaajat vaativat nopeita pelejä yhä lisää. Totta kai myös rahapelaamisessa, ihan samoin kuin missä tahansa markkinoinnissa ja elinkeinotoiminnassa, me voidaan kasvattaa kysyntää, luoda kysyntää. Ei rahapelaaminen siinä suhteessa varmasti erilainen, että markkinoinnilla me voidaan kasvattaa ja luoda erilaista kysyntää. Sitten mennään tuon tietovuoteen. Mitä me tiedämme rahapelaamista, rahapeliongelmasta? Meillä on itse asiassa aika hyvin tietoa, kuten tuossa Anne Salonen ja Susanna Raisamo kertoi, niin meillä on aika hyvin tietoa siitä ongelmapelaajista ja rahapeliriippuvuudesta. Toki meillä riittää siellä aika paljon vielä tutkittavaa, emme me kaikkea tiedä. Tuossa pari esimerkkiä on tuohon ottanut, eli meillä olisi selvitettävää siitä, että missä määrin esimerkiksi itsemurhat liittyy tällä meidän suomalaisen rahapeliongelman, rahapeliriippuvuuteen. Missä määrin perheväkivalta riittyy siihen. Nämä on 2 aihetta, joista meillä ei ole kirjoitettu eikä tutkittu ollenkaan vielä. Ja aika vakavia asioita kuitenkin, ja nämä pitäisi tunnistaa sieltä. Alkoholi- ja rahapelaamisen suhde on myös sellainen, että se näyttäisi Suomessa olevan erilainen kuin muualla. Peliklinikan aineistossa asiakkaiden, miesten, Audit C-pisteiden keskiarvo oli alle suomalaisten miesten Audit C-pisteiden keskiarvo. Se on aika poikkeuksellinen noin maailman mittakaavassa tuloksena. Se ei ole kuitenkaan ihan pieni otos, se oli yli 600 se peliklinikan otos. Sitä pitäisi vähän tarkastella, että mistä johtuu, että me ollaan tässä suhteessa. Toki siellä on sitten tietysti ne ongelmapelaajat, jotka hakeutuvat sitten taas A-klinikoille ja muualle, jotka on sitten muodostaa se toisen puolen, mutta tämä kokonaisuus pitäisi meidän varmasti hahmottaa siitä. Sitten se, mihin mä enemmän vielä haluaisin tällä hetkellä tutkimusta ja sitä kohdentaa, niin on ne pelaajat, joilla ei ole rahapeliongelmaa tai jotka ovat riskipelaajia. Jos mä ajatellaan ehkäisyn näkökulmasta, siitä mitä mä tällä hetkellä itse teen, niin tämä on se joukko, johon se ehkäisy kohdistetaan, se haittojen ehkäisy, erityisesti tähän joukkoon. Ongelmapelaajat, rahapeliriippuvaiset, ne on hoidon asia jo. Ei me voida siellä kovasti enää tehdä varsinaista ehkäisevää työtä. Sitten viimeisenä haluaisin nähdä tutkimusta, jossa tarkasteltaisiin tätä rahapelaamista, rahapelikulutusta niin, että sieltä otettaisiin pois nämä lähestulkoon haitattomat pelit, kuten lotto. Anne viittasi tuossa 2007-2011 väestökyselyjen väliseen aikaan, jossa tämä satunnainen pelaaminen kasvoi. Tämä on sellainen kohta, että tuli itse aikanaan tarkastelleeksi, koska siinä aikana, näiden 2 väestökyselyn välisenä aikana, meidän rahapelikulutus kasvoi olennaisesti, eli tuotot, peliyhtiöiden tuotot kasvoi paljon. Ja mä ihmettelin sitä, että mistä tämä johtuu. Mä katsoin sitä, totesin, että yli puolet siitä, kun samanaikaisesti ei kuitenkaan peliongelma ei kasvanut, niin yli puolet tuottojen kasvusta tuli lotosta. Siinä aikana Veikkaus toi lottojen jättipotit markkinoille. Tuen ja hoidon järjestämisestä, mistä Helena puhuu. Mitä me tarvitaan? Me tarvitaan riittävää osaamista, siihen panostamista. THL on tehnyt sitä hyvin. Meidän pitää kyetä tunnistamaan palveluissa rahapeliongelmat.
ja myös riskiryhmät tunnistamaan ja seulomaan nämä sieltä. Se on ensiarvoisen tärkeää, jotta me voidaan puuttua. Meidän pitää järjestää varhaisen vaiheen tuki. Sitten me tarvitaan palvelupolut. Mä oon käytännössä taas tänä keväänä, kun oon kiertänyt tuolla maakunnissa puhumassa, niin todennut, että ei tämä ole mitenkään selvä siellä. Mä olin varsinaisessa Suomessa puhumassa, varsinaisessa Suomen alueen, siellä oli sosiaalityöntekijöitä, toistasataa henkeä. Mä olin Seinäjoella puhumassa, sama juttu kummassakin paikassa. Ei siellä ihmiset sitä tienneet, nämä ammattilaiset. Ei se ollut mitenkään selvä. Sitten, koska peliongelmaiset hakeutuu huonosti palveluihin, he käyttää runsaasti sote-palveluita, heille kestää pitkään hakeutua peliklinikan asiakkaalle 7-9 vuotta, niin se tulee kalliiksi. Silloin tämä tunnistaminen, varhainen vaiheen tuki on tärkeää. Sitten lisäksi pitää olla työnjako selvä. Kun on monia ongelmaisia, niin pitää tietää, missä hoidetaan, mitä tehdään. Me tarvitaan lisäksi selkeää palvelusuunnittelua, pitää johtaa tiedolla. Tuossa on esimerkki, kopioin Kauppalehden artikkelista viime viikolla, jossa kerrottiin espoolaisen terveysaseman toiminnasta, jota oli lähdetty johtamaan tiedolla, mitä siellä oli saatu aikaiseksi sillä. Saatu aikaiseksi todella paljon. Se, meidän oikeasti pitää kerätä sitä tietoa ja sitä pitää käyttää kehittämistyön tukena. Mihin kannattaisi panostaa hoidossa? Mun näkemyksen mukaan lyhyisiin interventioihin. Meillä on näyttöä siitä, että ne on toimivia, meillä on, ne on vaikuttavia ja ne on lisäksi kustannustehokkaita verrattuna pitkiin hoitoon. Meidän pitää panostaa internet- ja mobiilipalvelujen kehittämiseen myös tällä alueella. Pelaaminen on jo netissä, pelaaminen on mobiilia. Myös palvelujen pitää olla siellä samassa paikkaa. Meillä on vakuuttavaa näyttöä pelipoikkeusohjelman kautta siitä, että verkkoterapia toimii. Se oli ensimmäinen Suomessa aloitettu verkkoterapia. Meillä on ihan riittävä näyttö siitä, että se on vaikuttavaa, se on toimivaa. Sen lisäksi me tarvittaisiin vielä siitä kevyempi muoto, joka itse asiassa on jo kehitetty, mutta sille ei ole Suomesta löytynyt rahoitusta. Meidän pitää kiinnittää huomiota palvelujen saatavuuteen niin alueellisesti kuin ajallisestikin. Siihen nämä verkkopalvelut tarjoavat mahdollisuuden. Mielenterveyspalvelut on yksi sellainen asia, johon tulisi kiinnittää rahapeliongelman, rahapeliriippuuden hoidon osalta. Siellä on 42% peliklinikan asiakkaista, 42% oli asiakkuussuhde myös mielenterveyspalveluihin. Sitten kehittäminen on tärkeää ja siihen pitää aina liittyä arviointi, niiden tulosten arviointi, vaikuttavuuden arviointi. Kiitoksia. Se oli tässä. Hyvä, saamme myös mainoksen päihdepäivistä, kyllä, jossa on perinteisesti käsitelty myös rahapelikysymyksiä ja niin varmaan tälläkin kyllä, kertaa. Kyllä tulee olemaan. Päivän ohjelman jälkeen toisiksi paras hetki on käsillä, eli lounas.